Oh jaa, maaliskuun toinen päivä, ensimmäinen arkipäivä tässä maaliskuussa. Vuosi on 2020. Suosliiton etätoimisto, meikäläinen ja Pinkki Stratocaster, hyvää päivää. Otto 7, teknisiä ongelmia, katsotaan päästäänkö tällä kertaa maaliin. Maaliskuun suurin asia, todennäköisesti ranking-asia, eli eilen sunnuntaina ensimmäinen päivä lanseerattiin meidän uusi ranking. Ei mennä sen yksityiskohtiin sen syvemmälle. Jos haluatte sen tehdä, se kannattaa tehdä. Voi lukea squash.fi:stä rankingin muodostumisperusteet, voi katsoa helmikuun V-login. Ja rankingista on juttua myös tänään ilmestyneessä newsletterissä, jonka te olette tietysti lukenut jo kannesta kanteen moneen kertaan. Joten ei siitä, ehkä semmoinen tuosta yleisellä tasolla rankingista, eli se on aiheuttanut ainakin mielipiteitä suuntaan ja toiseen, mikä on tietysti aina hyvä, yllättävänkin niin kuin tunneladattuja mielipiteitä, mutta se on tosi hyvä, että asioihin suhtaudutaan tunteella, varsinkin tämmöisen pienen pallopelin asioihin, niin pitääkin, tästä muuten mitään tulisi. Ja yksi semmoinen asia on ollut se, mitä ei oikeastaan tullut kyllä ajatelleeksi tuossa, kun ranking-uudistusta tehtiin. Eli tuli semmoinen mielipide, että nyt kun ranking näyttää paremmin pelaajan sen oikean pelitason, niin väheneekö pelaaminen? Koska siitä osallistumisesta ei saakaan automaattisesti niin paljon pisteitä. En tiedä. Voi olla, että väheneekin osalla. Mun mielestä sen ei pitäisi olla niin, koska tässä on myös vastakkaisia voimia, muun muassa se, että nyt kisoissa pääsee pelaamaan niiden omatasostensa kanssa. Ja edelleen, jos haluaa kovempaa vastustaa, niin pystyy anomaan ylempään luokkaan villiä korttia. Alempaan luokkaan ei edelleenkään saa anoa villiä korttia. Ja ainakin se, että siellä on useampia henkilöitä, jotka on noussut rankingissa sen perusteella, että on pelannut paljon kisoja, niin nyt ainakin pääsee pelaamaan niiden omatasostensa kanssa. Ja mun mielestä se on se jollain tavalla perimmäinen tarkoitus kisaamisessa. Saa hyviä pelejä, hyviä tasaisia pelejä. Mutta aika näyttää, kuten sanottu. Jos rankingista tulee muuta kyseltävää, niin olkaa yhteydessä. Siellä saattaa olla semmoisia asioita vielä, kuten esimerkiksi jonkun pelaajan nimi puuttuu rankingista. Me todennäköisesti pystytään se pieni tekninen asia aika helpostikin ratkaisemaan. Mutta tosiaan, jos oman nimi tai oman seurakaverin nimi puuttuu sieltä rankinglistalta, niin olkaa yhteydessä. Uskoisin, että saadaan helposti hoidettua toi ongelma. Viime kuun eli helmikuun suurin juttu oli tietysti SM-kilpailut, ja mun mielestä se meni vähintäänkin hyvin. Eli Yle oli paikalla, tunti 15 minuuttia parhaaseen katseluaikaan TV2:lta erikoislähetys. Meidän katsoja keskiarvo koko lähetyksen ajan oli 82 000 ihmistä. Ja me tavoitettiin 399 000 ihmistä. Eli näin moni ihminen on altistunut squashille viime kuussa, ja se on mun mielestä tosi hieno luku. Tässä vaiheessa ei oikeastaan sen enempää, kautta on hyvin jäljellä. Mä haluaisin erityisesti muistuttaa Squash 57 racquetballin SM-kisoista pari viikon päästä Seinäjoella. Käykää kokeilemassa, miten lyhyempi ja isolapasempi mailla sopii käteen. Muutenkin kautta on jäljellä, hyviä kisoja löytyy pelattavaksi, muun muassa kauden viimeinen eliittiturnaus Tallihallissa, JSK Open. EM-kisa on tietysti edessä, meidän miehet ja naiset pelaa ykkösdivarissa 8 joukossa tavoitteena. No, otetaan se tavoite nyt, se säilyminen siellä 8 joukossa molemmille, hoidetaan se mitalli sitten ensi vuonna. Palataan tuohon EM-asiaan todennäköisesti huhtikuun V-logissa vielä.
Okei, ei sen ihmeempää. Palataan tota asiaa. Nähdään squash-halleilla, suhtaudutaan asioihin tunteella, vähintään yhtä tunteella kuin tähänkin mennessä. Ja siitä se hyvä tulee. Moikka!